Tuli kyllä muuten puoliskohan pääsääkin tuossa kun pitää pokkaata. Se kun kaikki veri menee päähän. Kenellä oli meidän kummeli yhteys, joka voi laittaa tänne chattiin? Niin joo. Oliko se sun? Kuka se otti? Mulla on ainakin jotain. Hyvin on kritti. Apina kiipeä puolella. Mr. Spider-Man. Varmaan, että jos sen harri kääntää. Ja nyt tietenkin tärkeä kysymys. Milloin pidetään seuraavat? Se on vähän hassu. Mulla on Juhannus Aatolle varaus. Kesällä niin.